Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 11 jaksoa. Heräsin herämössä, kun joku puhui hiljaa ja pyysi minua avaamaan silmäni. Se oli 3. kerta, kun heräsin samassa paikassa. En edes tiedä, herätettiinkö minut aina heti leikkaussalissa ennen kuin minut siirrettiin herämöön. Jos niin tehtiin, en ainakaan itse sitä koskaan muistanut. Siinä vaiheessa, kun minut herätettiin herämössä, olin jo mukavasti yöpaidassa ja lämpimän peiton alla omassa sängyssäni. Katsoin seinällä oleva kelloa. Leikkaus oli kestänyt hieman yli 5 tuntia. 3 leikkauksen jälkeen minulla alkoi jo kertyä aika monta tuntia nukutuksen unta. Joka tapauksessa olin palannut, melkein hereillä, mutta hyvin unisena. Ilman kipua missään, hoitaja koko ajan vierelläni. Niin kuin aina nukahtin uudestaan. Olen aina ollut hyvä nukkumaan leikkauksen jälkeen. Kaikki oli rauhallista, ja ne hetket, kun jaksoin pysyä hereillä, katselin hoitajien työskentelyä. Myös anestesialääkäri kävi aina useita kertoja tarkistamassa vointini, ja jos olen oikein ymmärtänyt, hän oli se, joka lopulta antoi luvan siirtää minut osastolle. Tällä kertaa olin herämössä iltaan asti, ja koko ajan jatkui vuorottelu hereillä olemisen ja nukahtamisen välillä. En edes muista tarkalleen, mihin aikaan minut vietin osastolle, mutta iltavuoro oli joka tapauksessa jo ehtinyt aloittaa työnsä. Olin samassa osastossa kuin edellisen leikkauksen jälkeen. Jostain syystä mieleeni tuli elokuva Päiväni murmelina, jossa Bill Murray näyttelee sääennustaja Phil Connorsia, joka jää aikasilmukkaan ja elää saman päivän tapahtumat yhtä uudelleen ja uudelleen. Minusta tuntui, että minulle tapahtui jotain vastaavaa, että elän taas ja taas saman tilanteen sairaalassa. Todellisuudessa näin ei tietenkään ollut, mutta yksi vaihe oli jälleen alkanut alusta. Kuten aiemmin sanoin, tällä kertaa pääsin illalla osastolle. En edes tarkalleen muista, mitä kello sillä hetkellä oli, mutta iltavuoro oli jo tullut töihin silloin, kun olin vielä herämössä. Olin edelleen nukutuksen jäljiltä uninen ja väsynyt. Sain juotavaa, minulle tuotiin jopa mehukeittoa ja ehdin ajatella, että olo ei olekaan kovin huono. Minulle oli selitetty, että termoablaatiotoimenpiteen jälkeen voi nousta suhteellisen korkea kuume ja esiintyä oksentelua, mutta minusta tuntui, että olin välttynyt molemmilta. Näin ajattelin siihen asti, kunnes yhtäkkiä alkoi valtava oksentaminen. Minulla ei ole koskaan ollut huono olo nukutuksen jälkeen, ja tiesin, että tällä kertaa se oli leikkaussalissa tehtyn toimenpiteen jälkivaikutus. Yleensä pahaan oloon liittyy etukäteen heikotusta ja kuvottusta, mutta nyt niitä ei ollut lainkaan. Elimistö vain reagoi sisäelinten kuumentamiseen erittäin voimakkaasti. Aluksi minua hieman pelotti, miten leikattu ja yhteen ommeltu vatsani tästä kaikesta selviää. Mutta rauhoittun heti, kun kävi ilmi, ettei minulla ollut lainkaan tavallisia vatsakramppeja. Keho vain reagoi suoraan kuin suihkulähde. En ole tottunut olemaan avuton, mutta tällaisessa tilanteessa sillä ei ollut mitään merkitystä, mitä itse halusin tai mihin olin tottunut. Kun ei saanut liikkua paljon,
eikä tietenkään nousta sängystä. Olin täysin hoitohenkilökunnan huolenpidon varassa ja luotin täysin heidän tietämyksensä ja taitoihinsa. Ja minä olin kirjaimellisesti heidän huolenpidossa, sillä joku oli koko ajan vierelläni. Olin todella kiitollinen, kun eräs hoitajista silitti kasvojani ja kaulani kostealla viileällä pesulapulla. Se oli niin huolehtiva ja empaattinen, ja juuri siinä hetkessä se tuntui todella tärkeältä. Olin 2 hengen huoneessa, kuten edelliselläkin kerralla, mutta tällä kertaa huonekaverini ei ollut puhelias, tai tarkemmin sanottuna, hän ei puhunut ollenkaan. Yleensä tällaisessa ympäristössä toivotetaan huomenta ja illalla hyvää yötä, mutta tällä kertaa luovuin siitä muutaman yrityksen jälkeen. En itsekään ole sairaalassa kaikkein puheliain, vaikka muuten puhun paljon ja viihtyn seurassa. Mutta nyt kommunikointi oli täysin olematonta. En kuitenkaan kiinnittänyt siihen juuri huomiota, koska ihmisellä voi olla huono olo. Hän voi olla hyvin väsynyt ja loppujen lopuksi jokainen päättää itse, haluaako jutella vieraiden kanssa. Sairaala ei ole mikään seurustelukerho, koska sinne ei tulla vapaaehtoisesti vain viettämään aikaa. Iltaa kului kaikesta huolimatta melko nopeasti. Sain puhelimeni takaisin ja lähetin perheelle ja tuttaville viestin, että kaikki on kunnossa. Makasin rauhallisesti sängyssä, laitat ylhäällä. Tuijotin kipupumppuani ja ajattelin, että tämäkin leikkaus on nyt ohi. Vatsalla oli täsmälleen samanlainen, kilometrin pituinen suorakulmaisesti kääntyvä haavalaastari kuin edelliselläkin kerralla, mikä kertoi, kuinka suuri leikkaushaava oli kyseessä. Lisäksi haavakatetri oli kiinnitetty muutamalla ompelella, ja sen kautta sain automaattisesti säännöllisesti kipulääkettä kipupumpun avulla. Yövuoron sairaanhoitaja tuli vielä juttelemaan kanssani, kysyi vointia ja kipua, toivotti hyvää yötä ja sanoi, että yrittäisin nukkua rauhassa. Hän käy hiljaa tarkistamassa säännöllisesti, että kaikki on kunnossa. Hän varmisti vielä, että minulla on tarpeeksi vettä yöpöytällä ja että hälytyspainikke on käten ulottuvilla ja toimi. Se, mitä olin odottanut niin valtavasti ja mikä oli tuottanut minulle suuren pettymyksen, kun leikkaus siirrettiin määrämättömäksi ajaksi, oli nyt vihdoin toteutunut. Olin takaisin huoneessani ja uusi toipumisvaihe oli alkanut. Kaikki oli hyvin. Olin rauhallinen ja onnellinen. Ja näiden ajatusten kanssa nukahtin. Pikkuhiljaa oli alkamassa uusi päivä sairaalassa. Ensimmäinen yö oli ohi. Ja mielestäni nukuin erittäin hyvin. Välillä kyllä kuulin, kun sairaanhoitaja tuli hiljaa huoneeseen, mittasi verenpaineen ja myös happisaturaation. Aamulla ennen yövuoron päätymistä hän vielä kysyi, olinko saanut nukuttua, koska hänen mielestään olin ollut paljon hereillä yöllä. Itse en sitä muistanut, mutta ehkä olin jollain tavalla reagoinut, kun hän oli käynyt minua katsomassa. Kaiken kaikkiaan yö oli mennyt hyvin. Aamulla minulle annettiin lupa nousta itsenäisesti istumaan, kun sanoin muistavani nousutekniikan hyvin edellisistä leikkauksista. Osastolla on suosituksena, että kaikille, joille se on sallittua, ateriat syötään istuen. Koska minulla ei tällä kertaa ollut epiduraalipuututusta,
jouduin pärjäämään kipulääkettä annostelevan haavakateetrin kanssa. Nouseminen oli siksi hieman hankalampaa ja aiheutti melko tuntuva kipua koko kehossa. Vaikka hivuttauduin hitaasti käsien avulla istumaan, jouduin sen jälkeen hetkeksi vetämään henkeä ja odottamaan, että kipu helpottaa. Ainoa toiveeni oli päästä liikkumaan mahdollisimman pian itsenäisesti, joten nousin istumaan ja menin takaisin makuulle useita kertoja kokeillakseni, mikä tapa olisi helppoin. Aamiaisen jälkeen fysioterapeutti tuli tapaamaan minua ja sanoin muistavani kaikki ohjeet ja nousutekniikkaan erittäin hyvin. Siitä huolimatta minun piti näyttää hänelle, että osasin todella nousta kyljen kautta istumaan ja mennä takaisin makuulle ilman vatsan ja keskivartalon jännittämistä, sillä se oli taas seuraavat 4-6 viikkoa kiellettyä. Sen jälkeen kokeilin nousta seisomaan ja kuten aina aluksi huimasi hieman, mutta rauhallisella hengityksellä se meni vähitellen ohi. Otin myös muutaman askeleen ja sain luvan liikkua varovaisesti itsenäisesti. Koska haavakateetri oli kytketty kipupumppuun, minun piti kuljettaa sitä mukana telineessä. Sinänsä siinä ei ollut mitään ongelmaa, ja se toimi itse asiassa tukena sekä kävelykepin korvikkeena oikein hyvin. Päivä oli alkanut hyvin. Pääsin suihkuun ja tunsin oloni hyvin optimistiseksi. Kuumetta ei ollut vieläkään noussut. Pystyin jopa syömään vähän. Ja kahvi maistui yksinkertaisesti erinomaiselta. Nousin taas istumaan, sillä lääkärit olivat pian tulossa kierroksella. Kirurgi kertoi minulle, että koko leikkaus ja sen yhteydessä tehty termoablaatioprotseduuri olivat onnistuneet suunnitellusti. Maksassa oli ollut 2 selkeästi erottuvaa etäpesäkettä ja lisäksi jokin pieni täplä, joten yhteensä 3 eri kohtaa oli kuumennettu. Lääkäri oli jo ennen leikkausta kertonut, että itse kuumennus ei fyysisesti ole niin suuri toimenpide, mutta leikkauksesta tekee massiivisen kaikki se työ, joka tarvitaan maksan saavuttamiseksi. Ja tietysti myös minun kokoaminen takaisin yhdeksi kokonaisuudeksi vaati suurta työtä. Joka tapauksessa tämä vaihe oli nyt jäänyt eiliseen. Ja tänään katsoin toivekkaasti ja iloisesti uuteen päivään. Lääkärikierron jälkeen lepäsin hetken, sillä kävi ilmi, että useita kertoja peräkkäin nouseminen ja makuulle meneminen oli aluksi melko suuri ponnistus. Jonkin ajan kuluttua nousin kuitenkin uudelleen ja yritin kävellä hetken käytävällä. Se onnistui yllättävän hyvin. En tehnyt vielä pitkäkierrosta, mutta kaiken kaikkiaan olin itseni hyvin tyytyväinen. Tästä alkoi jälleen uusi toipumisvaihe. Ihminen on erittäin kestävä mekanismi ja selviää kaikenlaisista koettelemuksista. Tarvitaan vain hieman kärsivällisyyttä, paljon tahtoa ja riittävästi uskoa itsensä. Välillä minulle tuntui, että kiersin ympyrää kuin jossain noidan kehässä, jossa tietyin väliajoin kaikki alkoi taas alusta. Tuntuu kuin olisin ollut juoksupyörässä, jossa tapahtumat toistuvat yhä uudelleen ja löysin itseni jatkuvasti samasta tilanteesta, jossa olin vain hetkeä aiemmin ollut. Tällä oli toki myös hyvät puolensa. Olin jo 2
Aiemmin tehnyt kaikkeni päästäkseni mahdollisimman nopeasti kotiin sairaalasta, ja tuntui, että kolmannen kerran suorittaminen ei ollut minulle mikään ylitse pääsemätön tehtävä. Liikkuin osastolla suhteellisen paljon itsenäisesti. Kovin pitkään en kuitenkaan jaksanut kerralla olla pystyasennossa ja liikkeessä, mutta sitäkin useammin menin käytävällä kävelemään yhä uudelleen ja uudelleen. Leikkauksen jälkeisenä toisena päivänä lääkäri oli erittäin tyytyväinen liikkumiseni. Kuten aiemmillakin kerroilla, jo toisena päivänä kokeiltiin hieman vähäntä kipulääkkeiden annostusta, ja sen toki tunsi heti. Tavoitteena oli lopettaa kipupumpun käyttö mahdollisimman pian, ja tarvittaessa sain pyytää lisälääkitystä tablettimuodossa, mitä myös tein. Erityistä huomiota kiinnitettiin aina siihen, ettei kipu missään vaiheessa kasvaisi liian suureksi. Minulle oli jo ennen ensimmäistä leikkausta selitetty, että kivunhallinta on avainasemassa leikkauksen jälkeen, ja se onkin aina toiminut hyvin. Nykyään haavan päällä ei pidetty enää mitään laastaria pitempään. Leikkaussalissa laitettiin kyllä laastari, mutta se pysyi vain niin kauan, kunnes irtosi itsenään, mikä tapahtui melko nopeasti. Minulle ei myöskään tehty minkään leikkauksen jälkeen erityisiä haavahoitoja. Tämä johtui luultavasti myös siitä, että minulla ei ollut mitään ongelmaa leikkaushaavojen kanssa. Kaikilla kerroilla olin parantunut erittäin nopeasti ja hyvin. Ainoa haavahoito oli suihku. Kolmantena päivänä poistettiin kipulääkkeitä annosteleva haavakateetri ja pääsin liikkumaan ilman, että minun tarvitsi enää raahata laitetta mukana telineellä. Kuumetta minulla ei vieläkään ollut. Ja koska myös kaikki muut arvot olivat niin kunnossa kuin tässä tilanteessa saattoivat olla, aloimme lääkärin kanssa keskustella kotiinpääsyn mahdollisuudesta. Viimeisimmillä kerroilla ei ollut enää tarpeen poistaa haavojen ompeleita jälkikäteen, sillä kaikki kiinnitykset olivat itsestään sulavia ja hävisivät jossain vaiheessa itsekseen. Myös kotona kaikki alkoi jälleen alusta kolmannen kerran. Tällä kertaa edessäni oli kuitenkin kaikkien muiden ennestään tuttujen toipumisprosessien lisäksi myös minusta riippumattomia suuria ja erittäin voimakkaasti elämäni vaikuttavia muutoksia. Olin ollut 2 viikkoa kotona, kun sain täysin yllättäen puhelun töistä esihenkilöltäni. Hän ilmoitti, että työpaikallani oli aloitettu muutosneuvottelut. Konsernissamme oli nyt nopeasti ennen joulua alkamassa 2 viikon neuvottelut, jotka koskivat myös meidän osastoamme. Tässä tilanteessa en itse voinut millään tavalla vaikuttaa siihen, mitä oli tulossa. Yhtäkkiä istuin Teams-kokouksessa, koska en olisi vielä jaksanut mennä paikan päälle, ja sain ilmoituksen, että työsuhteeni päättyisi tuotannollisilla ja taloudellisilla irtisanomisperusteilla 13. helmikuuta 2025. Se oli minulle melkoinen pala purtavaksi. Toisaalta ymmärsin työnantajaa, tai rehellisesti sanottuna yritin ymmärtää. Olinhan ollut yli vuoden lähes jatkuvasti sairauslomalla. Toisaalta taas tiesin tarkalleen, että tuotannolliset ja taloudelliset syyt olivat vain selitys, eivät todellinen syy irtisanomiselleni, sillä se syy oli selvästi sairauteni. Yhtäkkiä minulla oli edessäni lukuisia asioita, jotka vaativat ratkaisua.
Ensimmäinen ja tärkein tehtäväni oli pitää kiinni säännöllisestä päivärytmistä ja keskittyä toipumiseen. Se oli minulle itsestään selvä ja luonnollinen jatkumo. Kukaan ei kuitenkaan kysynyt minulta, halusinko joutua tähän uuteen tilanteeseen, jossa minun piti alkaa huolehtia arjen asioista. Toisin sanoen, taloudellisen toimeentuloni turvamisesta. Se oli pitkä ja monia kuukausia kestävä, erittäin stressaava ajanjakso. Erityisesti siksi, että voimavarani eivät vielä ole täysin palautuneet. Onneksi tapasin koko tässä pitkään jatkuneessa asioiden hoitoprosessissa vain asiantuntevia ammattilaisia, jotka auttoivat minua askel askeleelta eteenpäin. On olemassa sanonta, et tiedä kuinka vahva olet, ennen kuin vahvana oleminen on ainoa vaihtoehto. Joskus olen hämmästellyt, kuinka syöpädiagnoosi ei ole mullistanut elämääni muulla tavoin kuin siten, että olen noudattanut tiettyjä aikatauluja, hoitoa, leikkauksia ja tarkastuksia. En muista, olenko sanonut tätä aiemmin, mutta en ole koskaan käyttänyt itseäni ilmaisua, että taistelisin syöpän vastaan. Minulle sanalla taistelu on jo valmiiksi negatiivinen sävy. Enkä edes tiedä, miltä se taistelu näyttäisi. Olen alusta asti puhunut siitä, että elän syövän kanssa. Ja yksinkertaisesti teen kaikeni, jotta tämä kiusallinen kumppani muuttaisi pois. Tämä on vain minun tapani ajatella. Kenenkään muun ei tarvitse tuntea samoin. Ottaen huomioon viimeisimmät suuret elämän muuttaneet tapahtumat, minulle tuli äkkiä tunne, että edessäni on loputtomiin jatkuva tunneli. Tunnelin päässä näkyi kyllä valo, mutta en tiennyt, mitä minua siinä valossa odotti. Jos tähän asti yksi tavoitteistani oli ollut palata takaisin työelämään, niin nyt yhtäkkiä tuo mahdollisuus oli otettu minulta pois, ilman että minulta edes kysyttiin. Luonnollisesti toipumiseen kuului myös arken palaminen ja mahdollisimman tavallisen ja normaalin elämän jatkaminen yhdessä perheen ja läheisten kanssa. Silti ymmärsin, kuinka suuri rooli työllä ja työn teolla on meidän elämässämme. Tietenkin ensisijainen ja tärkein asia on elannon ansaitseminen. Ilman palkkaa emme todennäköisesti tekisi työtä aivan niin kuin nyt teemme. Kuulen jo äänen, joka kysyy, entä vapaaehtoistyö ja auttaminen? Kyllä tietenkin. Vapaaehtoistyö on hienoa, jos on terveyttä ja aikaa ja arjen perustarpeet ovat turvattuja. Mutta jos tämä viimeinen puuttuu, on hyvin vaikea antaa apua sydämestään, koska silloin itse on se, joka tarvitsee apua. Olen työurani aikana työskennellyt muutaman vuoden juuri tällaisten apua tarvitsevien ihmisten kanssa. Niin kummalliselta kuin se tuntuikin, olin nyt itse päätynyt samanlaisen tilanteeseen. Ja niin väsynyt kuin olinkin, minun oli olettava askel askeleelta selviä ja toimia, jotta löytäisin itselleni parhaan ja tietenkin myös mahdollisen ratkaisun. Päivät alkoivat ja kuluivat samalla tavalla kuin aina leikkauksen jälkeen ja sairaalasta kotiutumisen jälkeen. Voimia tuli vähitellen lisää, ja se oli tietenkin suuri plussa kaikkien muiden byrokraattisten asioiden hoitamisessa. Minun kohdallani ratkaisu löytyi sitä kautta,
että aloin saada helmikuun 1. päivästä lähtien työkyvyttömyyseläkettä Suomesta. Se jatkuu työkyvyttömyyseläkkeenä siihen asti, kunnes saavutan eläkeiän, ja sen jälkeen se muuttuu automaattisesti työeläkkeeksi. Olen työskennellyt Suomessa vuodesta 2008 lähtien ja olen siihen tyytyväinen. Tietyllä tavalla tämä vaihtoehto tuntui minulle sopivalta. Toisaalta en kuitenkaan pidä itseäni varsinaisesti työkyvyttömänä. Olen käynyt pitkiä keskusteluja myös TE-toimiston kanssa. En voinut tehdä kovin pitkiä tai kauankestoisia suunnitelmia, ja juuri alkanut toipumisprosessi vaatii edelleen oman osansa. Tässä loputtomassa tarinassa yllätykset vain jatkuivat. Toisaalta on hyvä, ettemme tiedä kaikkea etukäteen. Ja toisaalta taas sitä ehkä haluaisikin tietää, koska silloin voisi suunnata ja säätää omia suunnitelmia tilanteen mukaan. Yhtäkkiä tuntui, että minulla oli niin paljon asioita, joita halusin tehdä. Yritän toteuttaa suurimman osan niistä. Sovittan itseni tuleviin aikatauluihin ja katson, miten onnistun. Uskon, että onnistun hyvin. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa jaksoa.